tervetuloa tänne videolle. Tänään ollaan 2H metässä. Mulla tuli idea. Mä voisin tosta mennä tohon ja kiipeä. Tässäkin on yksi puu. Limpsahin tonne. Mä oon tällaisessa ja jäi jumi sitten tähän. Mä jäin sitten jumi tähän. Voi Pertti. Sekä tilata tää kanava ja laittaa kelloa päälle. Joku 5 minuuttia vasta metässä. No ei kauaa. Aika hieno. Woo! Come on! Oh, yeah. No, ei tää on kyllä tosi vaikeeta rikkoa. Kattokaa. No menee se vähän, mutta siinä aina kestää kauan. Niin, mä oon ollut 10 minuuttia metässä. Ja 15 minuuttia metässä, come on. Mutta ei ole kyllä ihmeellistä. Mutta ei voi tehdä mitään. 20 minuuttia metässä, wuhuu! Mitähän täällä nyt voisi olla? Mä en yhtään tiedä. Täällä on vähän tällaista maasta ja sitten höömettää ja... Täällä ei kyllä valossa, täällä tulee alkaa tulemaan pimeää. Mut joo. Pitää tehdä jotain. Olisin metässä sellaisen maassa, jossa on lunta. Mitä Perttiä? Siis, mitä vitsiä? OMG. Ei voi olla totta. Tuolla kaupalla. Tuonne puu, kattokaa. Tuollainen puu voisi olla tuolla kaukaa. Kattokaa, tollainen puu. Vähän tärisee, kun mä zoomaan vielä. Nyt se on normaali. Tuolla ihan kaukana oli. Mut joo. Mitä muuta me tehdään täällä? Jotain. Mä en oikeesti tiedä. Mulla on oltu puoli tuntia metässä. Come on! Ja hauskaa. 35 minuuttia metässä. Alkaa tulee kylmä. Ja ei oo oikeesti, mun menee kohta loppuu huumori tähän hommaan. Löysin joku oksan täältä, mutta en tiedä. En täällä sais jotain jäätä rikki. Tällainen joku oksa tuli tohon ja tässä tekee sitä, että hakataan tätä puuta tällä oksalla. Sitten heitetään Perttiin se. Ui! Ei täällä näe mitään, täällä on niin pimeä. Kattokaa nyt. Silloin kun mä tulin, olikohan silloin vähän valaisempaa. En kyllä muista, tuolla tuli valot päälle, kattokaa. Tuolla tuli jo valot päälle. Kattokaa, tuolla tuli jo valot päälle vissiin, eli nyt on vähän iltaan näköinen. Mut joo! Mitäs me muuta tehdään tällaisessa metässä oikeesti? 40 minuuttia metässä. Ei oo enää hauskaa. Paikat alkaa tulee kylmäksi ihan oikeesti täällä. Paikat alkaa tulee ihan oikeesti kylmäksi täällä, että... En tiedä mitä mä teen. Joo. Ei täällä enää hauskaa. Täällä ihan oikeesti on hauskaa. No, tää on ihan kakkaa oikeesti. Täällä ei ole mitään järkeä. Miksi mä sit tulin tekemään tän 2H-haasteen? Tässä ei ole mitään järkeä. Vaikka se oikein tulee, että tekee joku 24H tässä. Aha.
Aha. Ei oikeesti. Täällä ei mitään tekemistä oikeesti. Täällä ei mitään tekemistä. Mä oon ollut 45 minuuttia metässä. 1,5 tuntia metässä. On ihan paha juttu. Äijät. 1,5 tuntia metässä. 1,5 tuntia. Miettikää. Siis aivan järkyttävästi. Mun naama ei edes enää näy. Miettikää. 1,5 tuntia. Aivan järkyttävä määrä ihan oikeesti. Oikeesti. Oikeesti ihan hirveetä. Ja mä en halus oikeesti. Täällä on pimeä. Täällä on oikeesti pimeä. Ja mun naama ei näy. Mitä pastillia? Fatsi vähän näkyy. Näkyyköhän nyt? Nyt näkyy. Nyt näkyy! Joo, ja toi metta on nyt tollanen. Ja toi taivas on nyt tollanen. Muistatteko minkälainen se oli silloin ihan hetken silloin 1,5 tuntia kai sitten. Vai 40 minuuttia sitten. Nyt täällä on ihan pimeetä metässä. Siis tullut pimeempi. Siis mitä ihmettä. Oikeesti. Mut joo. Niin, nyt on tullut vähän pimeä, mutta OMG! Kiitos kun katsot videon. Tää video oli tässä. Nähdään sitten ensi kerralla. Ja moro!